Luen Arto Boon hartauskirjasta Avaimet. Viikko 52. Yhdessä voimme enemmän. Jesajan kirja, 41. luku ja 7. jae. Valaaja rohkaisee kupariseppää, levyn vasaroitsija alasimen iskiää. Hän sanoo juotoksesta, se on hyvä, ja vahvistaa sen nauloilla, niin se ei horju. Jumalan valtakunnan työ ei ole yksilötyötä, vaan yhteisötyötä. Yksin emme kykene saamaan työtä valmiiksi, mutta yhdessä saamme sen tehtyä. Maailman näkökulma on itsekäs. Lihallinen ihminen ei osaa iloita lähimmäisensä menestyksestä, vaan ajattelee, se mitä lähimmäinen saavuttaa on minulta pois. Liikemaailmassa vallitsee jatkuva kilpailu. Jos naapuriyritys menestyy, niin se on minulta pois ja haittaa omaa menestymistäni. Tämä on maailmallinen näkökulma. Onneksi Jumalan valtakunta on erilainen. Sen näkökulma on tämä. Jos sinä menestyt, niin minäkin menestyn. Jesajan kirjan kohta työmiehistä kuvaa hyvin tätä menestyksellistä tiimityötä. Jesaja kuvaa 4 eri metallityön ammattilaista. Valajaa, seppää, vasaroitsijaa ja alasimen iskiää. Jos jokainen näistä metallityön ammattilaista hoitaa työnsä hyvin, lopputulos tulee olemaan hyvä ja kestävä. Jos taas yksikin epäonnistuu työssään, koko työ menee pilalle. Tässä Raamatun jakeessa jokainen rohkaisee toistaan ja haluaa yhdessä saada työn valmiiksi. Samalla tavoin meidän Jumalan valtakunnan työntekijöiden tulisi eri työvaiheissa rohkaista toistamme, jotta lopputuloksesta tulisi mahdollisimman hyvä ja kestävä. Jos ystäväsi on hyvä voittamaan sieluja Kristukselle ja sinä olet hyvä opettamaan noita sieluja, niin rohkaiskaa toisianne ja vahvistakaa työtänne niin, ettei se horju. Korintolaiskirje kuvaa ensin, miten Pyhä Henki antaa meille erilaisia lahjoja ja palvelutehtäviä. Sen jälkeen teksti jatkuu, mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Huomaa, että tässä ei lue, kullekin annetaan hengen ilmoitus omaksi hyödyksi. Ei, vaan yhteiseksi hyödyksi. Jumalan antamien palveluvirkojen ja lahjojen tarkoitus on toimia yhteiseksi hyödyksi. Kun sinä menestyt ja teet työsi hyvin, minäkin menestyn omassa työssäni. Jumalan valtakunnassa on erilaiset pelisäännöt kuin liikemaailmassa. Jos naapurin seurakunnalla menee hyvin, se tulee olemaan minullekin hyödyksi. Ajattele, miten valtavia Jumalan valtakunnan läpimurtoja tapahtuisi, jos kristityt eläisivät tämän opin mukaan. Sinun voittosi on minunkin voittoni. Juuri tätä ajatusta Paavali tuo esiin korintolaiskirjeessä. Ja jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki jäsenet kärsivät sen kanssa. Ja jos jollekulle jäsenelle annetaan kunnia, niin kaikki jäsenet iloitsevat sen kanssa. Miten tärkeää onkaan ymmärtää, että yksin et kykene parhaaseen suoritukseen elämässäsi. Jumala on jakanut kaikki valtakunnan työt ja tehtävät moneen osaan, joten etsi ympärillesi toisia uskovia, jotka rohkaisevat sinua omassa kutsussasi, ja tee sinä samoin heille. Korintolaiskirjassa kirjoitetaan myös, että Jumala kutsuu niitä, jotka eivät ole mitään maailman silmissä, jotta maailma näkisi, että voima ei tule ihmisistä. Ole vapaa vertailusta, koska Jumalan sana ilmoittaa, että kyse ei ole ihmisen lahjoista ja kyvyistä, vaan kutsujasta. Jeesus itse oli mitä parhain rohkaisija. Ajattele, kuinka paljon hän rohkaisi opetuslapsiaan. Tämän rohkaisun kannustamina he valloittivat koko sen aikaisen tunnetun maailman evankeliumin ilosanomalla. Jeesus ei koskaan poistunut pieneltä maa-alueelta Jerusalemin lähettyviltä, mutta hän lähetti opetuslapsensa koko maailmaan. Evankeliumin työ on annettu yhteisön seurakunnan tehtäväksi. Opetuslapset tavoittelivat vain Jumalan valtakunnan voittoa, eivät omaa voittoaan. He olivat jopa valmiita luopumaan omasta elämästään, kunhan vain Jumalan valtakunta saisi loistaa valoa ympärillään. Meillä ei ole taistelu toisiamme vastaan, vaan pimeyden voimia vastaan. Tähän taisteluun tarvitsemme jokaista. Vasta yhdessä olemme vahvoja ja voimme saattaa loppuun työn, jonka Jeesus on meille uskonut. Tavoitteemme on pelastaa sieluja helvetin tulelta.
Tämä näkökulma laittaa tärkeysjärjestyksen kohdalleen. Ei ole kyse kerhojen perustamisesta tänne maan päälle, vaan Jumalan pelastussanoman eteenpäin viemisestä. Maailmalla ei ole mitään toivoa ilman Jeesusta. Sinulle on annettu oma lahjasi, jolla voit muuttaa maailmaa paremmaksi, ja sinä voit rohkaista myös toisia, että hekin kykenisivät parhaaseen mahdolliseen suoritukseen omalla paikallaan. Jos haluat menestyä hengellisesti, etsi ystäviä, joiden kanssa pystyt parhaaseen mahdolliseen suoritukseen omassa elämässäsi. Rohkaise myös näitä ystäviäsi maan päällä. Taivaassa he eivät enää rohkaisua tarvitse.